Moro. Esa soitteli mulle ja hänellä olisi haaste saada Kemijoen vesistöstä kuhaa. Ja yritettiin saada tapaamista aikaiseksi, mutta se ei valitettavasti järjestynyt ja Esalle ei niitä kuhavieheitä sitten matkaan saatu. Mutta minä lähetin Esan työpaikalle yllätyksenä paketin. Ja mitäs sinne lähti? Ambulanssiaurinkoiselle päälle. Pilviselle päälle ukkipaikkuaviehe. Jäässärhihassa tietysti ukkipaitsin kuhalinnun muna. Ne on nyt 199 mun kaupassa. Ja mukaan vielä 3 haukiperuke. Esa kireitä. Mitäs sulle laitetaan?